se on jännä juttu. Tennis on ainoa peli varmaan, missä ei voi oikein coachata kesken matsin, mikä on aika ihmeellistä kylläkin. Ja se on osin kiellettyykin. Sä voit huutaa niin kuin, valmentajana, että good shot, come on. Tai jotain tämmöistä niin. Näin, mutta ei minkäänlaista coachaamista. Tosin mä oon joutunut kyllä pikkasen huijaan välillä, että kun ne ei tietysti ymmärrä suomea. Aivan. Siis mä oon huutanut silleen, että lyö rystypuolelle enemmän silleen, että se on niin, se heikkous. Joo. Taputat joo, silleen, että hyvä, lyö rystypuolelle. Joo, just joo. Hyvä rystypuolelle. Ja sit come on. Ja sit kerrotaan tuomari. Siellä on kyllä tuomari sitten, niin kun se kiertelee siellä kentillä ja... Sitten tulee kysymään, että what did you say? We have a Finland, so I just said good shot and let's go. Okay, that's great. Vaikka sanoin ihan muuta. I know one word in Finland, and this is mären päähän. This is always in the airplanes. Mären päähän. You know? I don't, but mären päähän. Oh, Jesus. How well do you know Kaisa Mäkäräinen? Kaisa, because she's good friends with my wife. Yeah. Because they did biathlon together and she spent some days here in our place. Oh. And so Kaisa, if you watch this, hey, when do you come again? When this whole virus shit is over, come to Garmisch-Partenkirchen, we miss you. Oh, that's so nice. Mitä nyt tällä hetkellä, kun sä satsaat all in alppihiihtoon, niin mitkä Roosa sun tavoitteet alppihiihdossa henkilökohtaisesti on? No, eiköhän se ole vaan, että tulee maailman parhaaksi. Että ihan mitä sit siihen itse haluu sisällyttää. Mutta sä oot sitten osannut valita myöskin siis todella edulliset harrastukset nuorelle, eli siis alppihiihto ja ratsastuksen. Joo. Äiti ja iskä on tykännyt. On varmasti tykännyt. Mitäs tuon kuvan kanssa? Oota, pitää mun painaa sen. No, on se tavallaan kiva nähdä sut. Mä oon ajanut Torniosta kolariin. Sä et oo ajanut yhtään metriä kuin reissun aikana, et metrin metriä. Sä olet soittanut sukuta siinä vieressä ja korkkaillut niitä harmaita. Mä en oo juonut mitään koko reissun aikana ja mä voin sanoa sulle ihan tuoraan ja kaikille katsojille, että jos täällä haisee alkoholi, niin se on käsidesi. Mutta siis miksi jengi on treenannut siis pehmeällä? Eikö tää säätiedotus on ollut nyt niinku selkeänä, että siellä saattaa olla, tiedätkö, tommonen niinku ice hockey rink? Vitsi, mä kuulostin muuten Tamilta. Valamuori, jos ulkona on +5 ja vettä sataa ja sulla on kisarinne tossa, niin. Sit sun treenirinne tossa 200 niin. Metrin päässä, niin. Millä vitulla sä jäädytä turposeen, kun se on ulkoilmaurheilu, ei se ole mikään jäähalli. Onko nyt? On se siinä! Se... No niin. No. Ai että. Meillä oli äsken tuossa Palanderi analysoi viikonloppuun. Mähän on siis tällä hetkellä Levillä. Ja, niin joo, kyllä. Mä kattelin, että sä olit parkkeerannut tuon autonkin hyvin siellä rinteeseen. Poro on ulkoiluttanut. me pelattiin korttia koko päivä ja otettiin vähän olutta siinä. Ja, joo. Ja sitten pari mun kaveri yritti soittaa jotain bisneshommia ja Sirva vastasi puhelimeen ja sitten se huusi, että täällä on CC, että sanoit, että mä oon saunassa. Sitten se aina sanoi, että joo, että se on saunassa. Se soitti varmaan 6 tai 7 kertaa. Se soitti se viikon kerran, kun se soitti, niin mä olin oikeasti saunassa. Sitten Sirva sanoi, että Teemu on saunassa. Vittu, mä lauta, se on kova saunama. Mä olin 12 tuntia yrittänyt soittaa ja se on aina sauna. Mutta sä oot vieläkin kovempi saunoja, että anna mennä vaan. Mä menen saunaan.